Teillä taisi olla aika syvällistetut kesken. Joo. Paitsi Eliaksen mielestä olisi vissiin pitänyt pitää ideat itselläni. Sä varmaan tajut, että tää tuli yllätyksenä. Faija pyysi mä muuttaa sen luo. Mut ilmeisesti tää ei ollut hyvä ajatus muuta kuin mun omasta mielestä. No hei, mitä jos me keskustellaan siitä vielä? Mut totta kai sä saat edelleen jatkaa mun kämpiksen, jos sä haluat. No miten se on? Onko sun päätös lopullinen? No kannattaahan sitä nyt ainakin kokeilla. Sitä paitsi sä oot aina tervetullut takas, jos homma ei toimi. Mä oon tottunut asua täällä. Saa mennä ja tulla ihan miten vaan. No saatan sä nyt omaa rauhaa meillekin. Mä aja sua koko ajan kytätä. No, ehkä Fajan kanssa asuminen ei enää tällaisen kommunin jälkeen nappaa. No nappaisiko sit tutustua vaikka pikkuveljäs vähän paremmin? Lapsen vähtiikö sä oot vailla? En. Mä haluan, että sä tuut perhees luo. Sulla menee Isabelankin kanssa nykyään paljon paremmin. Joo, ei niin hyvin. No, selvä. Ehkä tää nyt ei tästä miksikään muutu. No. Onks tässä nyt oikeesti vaan Isabellasta kyse? Mä en halua alkaa leikkiä kotiin sen Fajan ja Oliverin kanssa. Sebastian haluu oikeesti vaan perheensä kasaan. Ja se selkeästi kaipaa sua. Oh, hei! Sulle mulla olikin asia. Mä en oo muuttamassa teille, jos sitä pelkäät. No en pelkää. Ja mun puolesta sä oisit tervetullut. Ai säkö suostuis asua mukaan samassa kämpässä? No miksen? Mä tullaan nykyään oikein hyvin juttuun. Mitä tää nyt on? Sä et voi hinkua mua nurkkiis. No en mä hinkukaan. Mutta Sebastian on nykyään raivostuttavan huonolla tuulella, ihan koko ajan. Tuskin mun asuminen samassa osoitteessa auttais mitään. No itse asiassa auttais. Sä oot Sebastianin lapsi ja sillä on ikävä sua. Mä asun 2 kerrosta alempana. No sen kun intät siinä sitten. Mutta totuus on, että Sebastian luulee epäonnistuneensa isänä sekä Oliverin että sun kanssa. Harkitse edes. Ja mä lupaan pitää sun puolia aina, jos sun isäs pipo alkaa vähänkään kiristää. Hei! Katos, mitä mä löysin. No, kyllä sentään tullaan, vaikka oma hone ei kelvannutkaan. Jätä sinä virnuille, että kai sitä faija saa ikävöidä omaa muksua. Joo, totta kai. Mut ei tarvii ikävöidä enää. No? Onks tarjous vielä voimassa? No. Totta kai. Mut yksi juttu. Älä enää ikinä sano mua muksuks. Selvä.